tälleen tekee jälkeen, niin ottaa tälleen oksa ja katkaisee kuiva oksa ja tiputtaa heti niin kormerkkaan ihan. Ei sillä ole mitään merkitystä. Se on niinku... Jaa. Ihan voit tässä haistattaa nyt ja laittaa se etkimään sinne. Se vaikka on pikkuisen, niin tulee löytää sen jälkeen. Ei me lähetetäkään suoraan jäljelle sitä. Nyt riitti ja lenti. Tässä taas souttaa pikkusen, koska se menee tuonne niin tuoren jälkeen.